Oliko se joku tilanne tuolla? Ei, mä vaan halusin kurkata. No niin, se. Saan. Tänään on mun ninkkaparit. Onneksi olkoon. Kiitos. Nina. Kiitos. Nonni. Sitten me mennään. Laitetaanko vaihde päälle? Voidaan mennä myös ilman vaihdetta, jos tuntuu siltä, että meet mieluummin niin. Onko ihan hevosen paskaa itseensä tässä? Todennäköisesti on. Jaha. Mikäs toi? Jos toi tarkoittaa? Epämuodostumia. Se on. Oli aika häiritsevän näköistä, kun lähdin ajaa tällä autolla, niin kuin siis siirtämään tätä vaunun eteen. Vaunun kamerat oli päällä ja siinä on oletuksena siis, kun se laittaa päälle, niin tämä näkymä. Joo. Mä lähdin ajaa, niin yhtäkkiä mä näen, että vittu auto liikkuu tossa. Kunnes mä tajun, että niin. Se on mun auto. Se on minä. Ikkunat on kiinni ja vesi loppuu pois päältä. Joo. Laatikot on tosiaan kiinni. Joo. Siinä on aika hyvä rappaus tuossa talossa, ei ole kauhean vanha. Mm. Joo. Mä hisän tätä. Se jää. Ja. Niin. Tähän on yksi harmainen tyyppi just tässä. Eiks niin? Menkää ulos. Joo. Sitten me mennään tonne takkaan. Joo. Eiköhän täältä takkaan ajaako se läpi. Ajaa läpi. Näetkö sä, että missä täällä on se LPG? No varmaan tossa noin. Joo.
tiedän, että tässä on niinku kyltti parkikselle ja sitten tuossa oli kyltti, että ei saa kääntyä vasemmalle. Kuorma-autot ei saa käydä. Okei. Me ei päästä tästä. Selvä. Menkö ulos? Ei tarvitse. Täytyy ottaa vähän kauempaa. Lähestyminen. Auttaako jos ajaa tonne vähän matkaa ja peruuttaa? Ei se hirveästi. Ei auta, että tulisi tuolta päin. Okay. Ei se varmaan hirveästi auta. Selvä. Mä yritän tässä nimenomaan sitä tehdä. Ees. Noin. Mut nyt se GPL on vaan tällä puolella tossa, eikö se ookin? Kaikki muut GPL. Eli me joudutaan peruuttaa tohon. Ellei tolla puolella On. kanssa. Ei oo. Ei. Niin justi. Joo. Vai saako siitä tolle toiselle puolelle? Jos sä käyt Mä käynpä. Joo. Niin. Joo. Se. Hyvä. Joo, rekki. Niin. Sitten me mennään. Joo. Jäikö se sinne jumiin? Vähän. No hyvä, ettei paljon sit kuitenkaan. Tästä sais vettä näköjään. Joo, mä katsoin, tuossa oli kylttejä, että täältä saa jostain. Täällä on ollut pidempiä paikkoja vaunuille. No, seuraavan kerran tietää sitten. Joo, tässä ei ole niinku ihan hirveästi ylimääräistä tilaa kyllä. Joo. Joo, Mäkkäri 400 metriä. Kuitenkin nousi kattoon.
Tullaan leirintäalueelle. Tästä liikenneympyrät on kyllä hyvillä, että niissä pääsee niin tälleen ilmapärin. Sieltähän vaan. Noniin. Hyvin katoa heti. Tänne sitten tosiaan. Sanoit, niin näyttäisi, jos ymmärrän oikein tätä. Nyt ollaan kyllä taas sellaisessa paikassa. Olisiko vielä pikkusen ahtaamman saan tehtyä? Joo, tästäkin. Siis saa tästä ahtaa. Älä nyt rupea toivomaan tällaisia. Toisella puolella voisi ihan hyvin olla myös semmoinen kiviaita tuossa nurkan edessä. Mä sit etään. Okei, selvä. Mä oon ollut siis aivan touristi. Joo, Mutta mähän on turisti. niin, totta. Nyt tarvii apua. Ei tuu. Nyt tuolta hän näki, että Hän näki. me ollaan tulossa. No, tää on tässä tälleen aika jännästi. Näetkö mä kattoon perään? Nyt vaikuttaa siltä, että ei tarvii. Tässä vai? Täällä. Jos tuossa on. Mitä aikaa? Just lainaksi. Se on laskaa niitä syystä. Laskos. Viimeinen. Ai se. Se ei jää. En näe osaa. Onko takaa konti? Tämä onko Right, mutta niin, odotapa siinä, niin mä tuun katsomaan ton aisan, että tarvitsisi meidän tulla pidemmälle. No ehkä ihan vähän. Joo, samaa mieltä. Mitä se sanoo nyt se suoruus? Vasenta puolta pitää saada setti ylöspäin ja keulaa 12 alaspäin. Joo. Hyvä, mä kävin kiilan toivottavasti. Joo. Hyvä, mentöistä saa peruuttaa kiilalle. Kiila on heti siinä valmiudessa. Hyvä, se nousee ensimmäiselle. Seis. Odotetaan hetki, että se etsii noin mitat. Se on siinä.